tieteilijä. Entäs niiskuneiti? Mä oon kiinnostunut niiskuneitiä enemmän kuin pyrstetään. Hän on Älä! Minä haen renkaan. Ole varovainen! Laskekaa lisää köyttä. Minä en ole mikään seikkailijatyyppi. Niiskuneiti on käynyt tähtitalossa ja puhunut työstä. Mä menen nyt kysymään. Hetkin niiskuneitiin tulee tupeen rapina. Etsi nyt sinua. Oot sä tukkaas. Minä lähden nyt kotiin. Miksi et tulisi meille? Missä sinä oikein asut? Kauniissa talossa isän ja äidin kanssa. Isä on rakentanut meille talon ja minä olen pystyttänyt. Muovipeikko, kerro hänelle luovusta. Myöhemmin kenties. Niin, voimme kyllä tehdä seuraanne, mutta ensin pari kysymystä. Saavummeko Muurilaaksoon ennen kuin myrskytäkki törmää meihin? Ja jos saavumme, mitkä ovat mahdolliset? Turvassa luolassa. Minun luolassani. No hyvä, lähdetään luolaan. Se on minun luolani, minun. Ever heard? Saving Springfield. Listen to me, all of you. We are staying. We have a great Oi oi, kompassin neula kyllä. Aina pari! Eikös joessa pitäisi olla enemmän vettä? On sinä huomaat paljon. Yllätä se kaikki! Viimeksi aamulla. Mihin sitä tarvitaan? Minulla on nälkä. You don't mean that. You me. Oh yeah? Look what I did to yours. Matti! Merkillisiä otuksia. Minä olen ja nälkäinen. Minä viihteisaan teidän typerästä tähtitorristanne. Minä vietän yöni tässä. Se on varma. Minä hiukkasen eteen. Minä en pysty liikkumaan askelta. Jalkailevat rakoilla sumea ja pyörryksissä. Listen to me, all of you. We are staying. We have a great. Typerys! Se on teltta! Sisällä palaa You lampu. worship me. What I did to your picture. Joku soittaa huulihatkua! Se joku ei aina ole meistä. Mutta mitä silloin tapahtuu? That you. Mitä toivoisitte olevanne muualla? Voiko tähti osua minua? Osuu kehen osuu. Ei siinä voi valittaa. Pyrstötähti ei kasva minun. Ei. Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin Piisami? No, hän asuu Ranskassa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä ja kuuntelen heitä. Otatteko sen kahvia? Milloin se tulee? No
No sen te saatte selville That is tähtitornista. the stupidest thing I've ever heard. No ei se ihan äkkisin tähti. Voitte ihan rauhassa jäädä yösiteltaan. Huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Look at it. Monet kivet ovat irralla. Look at it. Haddly doodly. Haddly doodly. Haddly You doodly. little... You strangling... Onko teillä... I've ever heard. Minun on pakko pitää silmät kiinni. Listen to me, all of you. We are staying. We have a great life. I wish you would. I don't mean that. You worship me. Oh yeah? Look what I did to your picture. Mitäs sanotte? Look at Eikö levännyt tässä hetki? Haddly doodly. Hei, hommaa nipsuja. Siinä voi jo asettaa pelkästään. Nipsu kävelee koko loppuelämänsä kuin taskurapu. Jätä minut jo vihdoin rauhaan. Älä vingu, mitä tuumi vingu. Tai nyt. Jaa. Great life. I wish you would. You don't mean that. You worship me. Oh yeah? Look what I did to Niin. your picture. Look at it. Satumaan. Nipsu, me tulemme loppuun, joka on täynnä granaatteja. Minä tahdon tehdä ja isolla ja koireita ja pehmeä luonteita mitään tylsiä kukkia. Hölppypää, granaatit ovat jalokiviä. Jalokiviä? Hei, missä niitä jalokiviä on? Voiko niitä ottaa noin vai mukaansa? Onko niitä paljon? Thing I've ever heard. Kuljemme pian niiden ohi, mutta levätään vähän ennen kuin jatkamme Listen to me, matkaa. all of you. Ovatko granaatit sinut? You don't Yhdistän kaiken kauniin, mitä katsoo. Siinä tapauksessa minä aion katsella mustaa jäätä kalkaa. strangle you. Oikein silmiin. Kivat kun silmät ja kulmat on Otsatukka. Entäs näin? Muistavat niiskuja enemmän. Kamala, hänestä on tullut uskosta. Minä haen renkaani. Ole varovainen. Älä ehdota itseäsi köydestään. Iskakaa lisää. Ei, minä olen ankkurina. Mene. I've ever heard. Me, all of you. We are staying. We have a great life. Muumipeikko! Vielä vähän matkaa. Siirrä pitää minä voivani hupenemaan. Onko nilkkareita? Melkein. Kirpoa. Sain sen. Strangle you. Katso kaiken. Strangle you. Tähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire sanoa? Mitä sanoit? Älä unelmoi siitä. Niiskuneiti on käynyt tähtitornissa ja puhunut